semmosia älykilloja. Okei, säkin oot Temun miehiä. Joo. No niin, sit ollaan molemmat Temun miehiä. Tämmönen Sundown. Ja huppari. Okei. Joo, kun yhdessä oli vaistu, niin mitä jos on suutina, että se ei kuunnellut semmoisen uutisen, kun oli Skorpioni tullut joku teepaitaa mukaan. Niin. Ettei ole sattunut sulla semmoista puseroista Skorpioni. Että silleen. Jatkossakin tilata Temulta tavaraa. Joo. Kyllä minäkin tilaan Temulta tavaraa jatkossa. Se on ihan selvä, että se mitä mä tilasin Temulta, ne tosiaan oli aika, just niitä tuotteita tuli mitä mä tilasin, ettei sieltä tullut mitään rihkaa, mutta toki se oli vähän nyt se mikrofoni mikä tulee tähän kiinni, niin se nyt oli vähän hyvä tuote, mutta sitten taas silleen kun sitä ei osaa yhdistää, niin se tuli vähän roskaa. Onko se kattoo kuinka paljon? Ei yhtään.